Tuo taivas on ihan sairaan hieno. Kyllä mä yhdessä sun mennään tähän. Me ollaan menossa nyt opistolle. Miks tää ei zooma huono? Olen lomalla, en anna haastatteluja. Suomen kesä on lyhyt ja vähän luminen. Uudestaan meni mieleen. Suomen kesä on lyhyt ja vähän luminen. Suomen kesä on... Vitsi! Tänään meillä on vähän erilaiset yllärisynttärit. Kai se kyllä saa mahut tänne. Helppo. Juho, miksi me ollaan täällä? Me valitaan opistopaita. Jännittääkö yhtä, että mikä paita tulee? Joo. Neo, mä oikeesti jännittää. Moi. Paita oli numero 1. Sitten tää huppari. Tämä paita 3. Ja nyt lähtee äänestyskäyntiin opistopaijoista. Sanoppa vähän mielipiteitä noista ehdokkaista. Mun mielestä oli ihan hyviä ehdokkaita ja varsinkin se kakkonen oli hyvä ehdokas. Ja sitten ykkönen oli myös hyvä. Jännittääkö mikä paita tulee? Ei mua oikeastaan jännitä, koska mulla on oikeastaan ihan sama mitä tulee. Tiivistyy mieleen ja opistopaijat. Mitä tapahtui? Mä sain ton palan laittaa tohon. Sitten mä oon laittanut tuohon laiton yhden palan ja tuonne laiton kaksi ja tuon laiton. Ja mä oon ihan ruton kova tässä. Mä oon ihan huippu. Joonas, mitkä fiilikset matikatunnilla? Hyvät. Mitä olikaan? Hei, nää uusi pikkukoira tuli käymään opistolla. Harjoittelee kirjoittamaan numeroita. Hyvä veli. Missä numerossa olet menossa? 37. Joo, no niin hyvä. Tässä sitä on sitä lapsuuden iloa ja lapsuuden hämärää. Osta omasi Remix. Siltä onko hyvät iltamenot täällä? Joo, mä harjoittelen tehdä tämmöstä aaltoa. Lähdettiin tyttöjen kanssa vähän virkistäytymään tommosen rankan kokouksen jälkeen. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Me päätettiin tulla kipeämään vähän puihin. Joo, tosiaan selvittiin tänne puuhun asti. Toivottavasti ei tiputa, ollaan nimittäin aika korkealla. Jep. Älä koske lattiaan. Reitti on nyt aika lailla selvä. Ai! Joo siis, mun ja Lauran ruokaa, että... Keittiölautakunnan järkkäämässä ohjelman illassa meillä on silleen, että me tultiin kämppiin ja me leivotaan täällä. Kaikki sai jotakin omia ruokatarvikkeita ja sitten niistä saa tehdä mitä. Kiitos on. Emppu! On siinä kaiken niin kuin ihan muuhun. Tuo oli vaan esimerkiksi mitä.
Semmoinen, eti joku iso, niin semmoinen, jossa on vähän munaa ja paljon. Valmistuu! Ei toi niin vähän. Niin, mutta sä voit ottaa sit lisää, mutta otan ne viis pois. Saanko mä laulan ihan vähän? Laura! Onko se vaikka kuinka paljon? Mitä tää on? Tomaan. Jäädään. Tupa kertoo MP. Kenraaliharjoitukset alkaa nyt! Mä en kyllä tiedä, onko sä passeleissa. Ei. Arvaa, mikä mä oon. Jännittääkö? Tänään on meidän esityksen ensi aamu. Niillä on stressinpurkuvalokuvaukset ennen varsinaista esitystä. Uhuu! MP Lollien näytelmä. Aivan jäätävän hyvää. Tämä pitäisi saada kiertueelle. 6-5. Huikea, unohtumaton. Kertakai. PÄÄÄÄ! Eikä tää ees oo enää vitsi. Hei! Minä aikoin kuvata joutsenia, mutta ne lensi pois. Siksikö mä oon maha? Huutetta ja murhettakin. Voisi... Joo, me ollaan tultu viettää Nalle ristiäisiä. Täällä kasinkeittimet ja teenkeittimet pörisee, kun vieraille. Ja minä pärisen. Minä pärisen. Tunnelma paikan päällä on oikein loistavaa. Täällä haistii tämmöstä lämpöä ja rakkautta. Totta. Myös kuokkavieraiden kesken. Kyllä. Tässä on meidän Antti-Pasias. Tässä on meidän Antti-Pasias. Aava. Minkälaista karhumainen itse? Uskalle on tullut pääsiäinen. Mitä? Nelli, sori. Nelli, niin tota, yleisin tilanne, keksikää jotakin. Jonnekin sinne viette niitä hukka-asetelmia. Sä sen takia siis siihen hukka-asetelman juttuun, kun sun nimi on kukka. Muistakaa meen. Mun luokasta. Onko sä floristi? Oon. Sitten, joo. Missä sä mitä teet? Te katsotte nuo molemmat ulkoedustat. Siinä on tuon vanhoja. Ja multa, jo multa löytyy alhaa ulkoa. Joo. Täällä on kaikkea ihanaa. Siinä on meidän reippaita stillejä. Onko teillä kivaa? On. Tosi ihanaa. Mä katsoisin jo yhden. Kattokaa kun ihania kukkia. Tehöruut. Laittakaa ihan kuntaasti niitä. Niitä saa olla ihan tosissa. Joo. Tästä tulee tämmönen omaperäinen pääsiäisasetelma. Laita se siihen. Tadaa! Peili yläreuna on tämmönen erittäin soma. Meidän Ellit on lähtenyt virpomaan. Onko mukava? Oho. Te olette tosi ihania. Vissiin viimeinen uskonnon tunti meillä täällä. Mallikappaleet meidän bajoista tuli oikeesti jes! Kaisa. Mä. Me mennään mäkin siitä! Eikö ne kuulu?
Jes, meidän lellit tuli. Ne on ollut nyt varmaan viikon jossakin Lapissa hiihtämässä. Kurssi kohti pääkkäriä on alkanut. Me luutaan sillä seuraava yö, koska tänne tulee edellisvuosien kurssien opiskelaisia yöksi. Laura, mitä mielestä tästä pöhinästä? Väsyttää, niin paljon, että ei jaksa. Haukkaa, tule! Hei Sene, mikä moti, kun täällä on kaikkia muita opistolaisia tullut vanhoja? Ihan mukavaa. Vaan saan pöhinä käyntiin. Meillä on äänen avaus täällä. Opistoesittelyn jälkeen me päätimme palkita itsemme jäätelöllä! Nyt Mastercard vinkuu. Ja heitä saa. Mä otan suklaa tuota. No niin, paljon tää maksaa. Tulee heittää suvikset mieleen tästä. Hei, että tää on niin suomalaista, että ulkona on oikeesti ihan jääkylmä, mutta aurinko paistaa. Kaikki sulla. Kaikki on yletä pakkosahdia. Kuten sanottu, Suomen kesä on lyhyt ja vähän luminen. Joo, lellit vissiin kävi sitten Ruotsissakin. Joo, piti sielläkin välillä käydä. Herkkuja. Onko hyvä? Finnairin pörssi lasku 2,5. Kippa. Daniel, mitkä fiilikset me ollaan sitä fiilikset? Hyvät. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu vähän aikaisesti? Elän onhan mitään sarkastista voitto. Voitto sana sarak. Voitto yllit sä hälys. Höpö höpö, tuo ei yhtä haa. Meillä on ollut riitaisu tää vuotta. Miksi yllit haluaa, ja lollitkin haluaa. Niin ihan sovinnon vuoksi järjestää tämmösen yhteisen illan. Hyvä. Hyvää yötä.
rakastan teitä. Mä rakastan.